Morjesta pöytään pitkästä aikaa. Ajattelin rupeaa tuollaista videoa tekemään pitkästä aikaa. Yleensä mennään olla liveillä, mutta nyt mennään videolla. Tää on mun pieni, tai voi näyttääkin oikeastaan, että mikä tämä onni. Onni. Mikä tämä on. Oho, menisin kompastua taaskin. Elikkä tää on mun tää pieni varasto. Ja ajattelin tuossa talveksi saada sen lämpöiseksi ja sitten sain tuossa vaihtokauppana Finfoamia. Ja piti tehdä video tuosta purusta ja kaikesta, kun tavaraa on niin perkeleesti. Tää on tää mun uusi halli. Nyt on tavaraa kuule perkele. Kaiken näköistä leikkuria ja siinä on mun omaisuus. Mutta joo. Siirsin kaikki tonne ja purin tän. Tää oli mulla varastona. Onks tää 2 vai 3 vuotta ollut varastona tässä? Niin. Kylmä varasto, semmonen kylmä kosteen varasto. Niin ajattelin, että jos mä eristän tän talveksi. Että saa kaikki painepesurit ja systeemit sitten talteen talveksi, ettei jäädy. Viime talvena mulla oli toi painepesuri makuuhuoneessa ja se ehkä saattaa järkyttää ihmisiä sitten, kun makuuhuoneeseen tulee, että mitä tää painepesuri täällä tekee. Mutta ei siinä mitään. Niin. Tuossa on koolaukset. Olin niin kuin ennen oli. Mulla oli tässä levytä kaikki päällä. Mä purin kaikki pois. Nyt mä ajattelin vetää Finfoamilla noi ja sitten uretaanit tuonne väliin. Ja katto sama homma, saa nuo tavarat pois tuolta. Katot ja lattiat kaikki Finfoamilla eristää ja sitten pienet ilmanvaihdot tehdä tuonne päätyy ja toiseen päätyy. Että ei ummehdu. Mutta katsokaa nyt hetki. Mä noin Finfoamit on sahannut tuohon valmiiksi ja nyt tuo ylhäällä on jo väliaikaiset nuo listat, millä vedetään tuohon koolaukseen niin Finfoamit tasan. Ja niin mä vedän tuohon keskelle ja alas vielä samanlaiset. Mä tässä ruuvaan. Nää on vaan tukilistoja sen aikaa, kun saa uretaan vedettyä. Joku saattaa vaikka tietääkin. Rinkä.
sitten alareuna. Paljon menee ruuveja tämmöseenkin hommaan. Sitten hetken päästä otetaan pois. Tämä kun Finfoamilla eristellään, niin siihen pitää edä aina se. No joo, tuossa vähän heittää rako, mutta. Niin tällä listalla saadaan se periaatteessa niin kuin tasan. Niin kuin näette. Sitten vedetään urtsut tonne joka saumaan. Ja sitten kun uretaan nyt kuivunut, niin uretaan listat pois. Näin se menee. Mutta ei mitään, seuraavaa video odotellessa. Moi!